Tervetuloa lapset, nyt teidät on imetty suurella avaruusimurilla tänne mustaan aukkoon. Mustassa aukossa on aivan valtava vetovoima. Ja kaikki on täällä vähän vinksin vonksi ja päinvastoin aika ja paikka heittävät häränpyllyä ja heittävät minne sattuu. Mutta pitäähän tässä esitellä itsensä. Oli, minun nimeni on Kuura Kurppa. Ja tässä on minun pikkuveljeni Jääjäppinä. Ai minunkin puolestani. Ja me asumme täällä mustassa aukossa. Paikassa nimeltä Kuumaa. Täällä on kuulkaa todella kuumaa. Mutta täällä on myös paikka, jossa on todella kylmää. Tässä alhaalla levittäytyy valtavan iso, laaja ja syvä jääalue. Se on tämän kaiken mustan aukon sydän. Niinpä me päivittäin saunomme ja avantouimme ja saunomme. Joo, ja jos tulee oikein kylmä, niin me juomme jääpalasoppaa. Tai oikeastaan syömme, vaikka se semmoista jäätä onkin. Sieltä ollaan louhittu sitä sieltä jääkentästä. Joo, ja jos tulee taas oikein kuuma, eikö kylmä, nyt mullakin meni sekaisin, niin sitten me juomme tai suorastaan syömme sulaa laavaa suoraan näitten mustan aukon tulivuorien virroista. Näin se on. Tässä ollaankin vähän niin kuin tulisilla hiilillä. Joo, fiilis, onko jäitä polttelis? Varsinkin, kun tuotu saapuu. Mustaa. Kaiken pitää olla pikimustaa. Minä maalan kaiken mustaksi. Minä olen mustan aukon hirviö, enkä voi sietää valoa. No en minäkään nyt mikään valon, aivan kaikkinaisen valon ystävä ole, mutta kyllähän valoa vähän pitää tulla, eihän täällä muuten näkisi lukeakaan. Ei, kirjoja ja kirjastoja ei tarvita. Riittää, kun kaikki vain imevät itseensä pimeää tietoa. No mistä sitä saa? Näkevät painajaisia. Ai niin. Ja toiseksi, jos on täydellinen pimeys, niin eihän sitä näe mitään syö. Minä syönkin vain salmiakkia ja mustaa makkaraa ja juon mustaa teetä päälle. Pimeää pimeydessä, no joo. Joo, onhan se sekin. Mutta joo, äläpäs nyt jauha. Eikös teitäkin lapset ala vähän kyllästyttämään jo? Tai aika laillakin tuo hirviö. Mitä jos me... Tai te varsinkin, te huikea miehistö, niin tuolta ajaisitte sen mustan hirviön pois. Minä annankin tästä teille tämmöset taskulamput, sillä kuten kuulitte, niin hän ei voi sietää valoa. Tästä nyt saatte valoa. Nämä lamput. Minä en halua valoa. Kyllä, mutta sinä tulet saamaan sitä. Sitten kun laitatte sitä valoa heidän kohti, niin huomaatte, hän vajoaa. Kutsuvat paikalle jäähirviön, joka tulee ja syö minut. Oh. Nyt ole mennyttä, musta hirviö. Hyvä. Oh, näin sinä kukistut. Herra jästäs, mikä pauke. Onko kaikki hyvin siellä? Mitä sulle kuuluu? No enää vain naura. No minuakin nyt nauratta. Kuulkaapas nyt. Te olette olleet nyt niin taitavat ja mahtavat lapset ja miehistöt, että minä annan teille tämän kunniaksi niin kaksi kunniakirjaa, josta selviää, että te olette olleet mustassa aukossa ja vielä selvittäneet siellä
tuhonneet siellä vielä avaruushirviön. Olette mahtava miehistö. Kiitoksia.